Näin kone jaatti ensimmäisenä ja Mikko Levola ylittää tuon 215. Ja näin hienosti Mikko Levola ylitti korkeuden 221. Pekka Vähälahden. Ja hienot reilut tuuletus päälle. Näinhän on sivunnut Erkki Niemen nimissä olevaa korkeushypyn Suomen ennätystä. Hienoa Mikko! Suomalan äsken hyppäämä tulos on tarkistusmittauksessa osoittautunut sentin paremmaksi. Eli Suomen ennätysnumerot ovat nyt Mikko Levolalla yksinään, ne ovat 2.26. Ja jos oikein tarkkoja ollaan, niin siinä oli kuulemma vielä milli päällekin. 8. Ja se oli jo parempi. Hyvä yritys ja näin reilut raikuvat aplodit Mikko Levolalle, joka on ottanut sinisää miesten korkeushypyn Suomen ennätyksessä.